Siinä on mun uusi palomuurikone. Asensin sinne SSD-aseman ja PFC:n sen siihen, mutta nyt mä ajattelin kuitenkin, koska no ne tai te, jotka olette PFC:n sen joskus asentaneet, niin tiedätte, että se on aikamoinen duuni, niin että siis saa kaikki asetukset kondikseen ja näin. Niin mä nyt ajattelinkin kokeilla sitä ratkaisua, että minä menen. Minäpäs näytän. Täältä ottamaan tästä koneesta, kuten ilmeisesti siihenkin kuuluu, niin melko kovaa ääntä pitää. Ja silloin kun se on rasituksessa, niin se pitää vielä kovempaa ääntä. Mutta anyways, täältä otan kovalevyn. Ja sit mä kloonaan sen siihen SSD:lle. Se ehkä mahdollisesti helpottaisi sit sitä lopputyötä, ettei tarvitsisi alkaa tekemään kaikkia säätöjä alusta. Koska ne perus backup-säädöt, niin niiden palautus, niin se on vähän niin ja näin. Niin mieluummin mä otan täältä, koska täällä on kuitenkin konf ihan hyvä. Mutta meillä on nyt semmonen pieni kuitenkin epäilys, että se ei onnistu, koska tässä koneessa, tässä Dellissä, niin siellä on Intelin joku prosessori. Ja tossa mikä mulla on, itse asiassa, hei, siinäkin on Intel. Herra jestas, mä muistin, että siinä on AMD, mutta eihän siinä on Intel. No, ilmeisesti se onnistuukin. Näin hyvin minä muistan koneeni, mitä mulla täällä nurkissa on. Mutta joo, nyt kun minä sen muistankin, niin eiköhän tää onnistu paljon helpommin. Mä otan tuolta siis kovalevyn irti, jos mä kloonaan sen siihen SSD:lle. Joo. Mut ilmeisesti siinä tulee kuitenkin tää ongelma. Katsotaan mitä tapahtuu. Mahtavaa. No niin, nyt mä oon saanut sen Dellin alas ja mä oon jopa purkanut sen kovalevyn irti. Se oli tuolla alimmaisena ja siinä on vähän tullut haaveriakin. Että kiitos vaan. Mutta täällä on nyt sitten tässä klooni, mulla on tämmönen klooniasema Sandbergiltä tuli, niin tossa on nyt siis se kovalevy, joka tässä koneessa oli, tai tossa koneessa oli, ja tuolla on sitten toi SSD tosta uudesta koneesta, niin nyt sitten data siirtyy tuonne. Siellä on tommonen painike, mitä piti painaa, sitä ei ole missään koneessa edes kiinni, että siellä on vaan tommonen painike pari sekuntia pohjassa, ja kloonaus sit saa jalkaa. Tosin mun piti tarkistaa kyllä manuaalista, että A on varmasti sitten se sorsa ja sitten toi kohde on sitten tuo B tuolla takana. Mut nyt se on tehnyt jonkun aikaa että kloonausta tossa. Tän pitäisi ilmeisesti sitten, kun se on valmis, niin pysähtyä ja sit päästäänkin jännittämään sitä, että kuinkas tuohon uuteen koneeseen tuo järjestelmä tulee suoraan siirrettynä toimii. Ja totta kai, koska tämä on nyt 40 gigan pieni levy, muistaakseni tämä on 40 gigaa. Joo, mutta se on aika hieno, se on musta. Mutta anyway, joo. Mä haluan sitten tietenkin noin kaikki tilat sitten käyttöön, niin pitää suurentaa sitä osiota siellä sitten. Joo. Koska nyt siis koneen vaihtohan on just siis se, että koska tää nyt pitää meteliä, ja tää on aika huonosti suunniteltu, koska tää pölyttyy todella herkästi. Siis tää on aika tyhmästi tosiaan jo tehty. Mutta anyway, tää on muuten hyvin palvelut tää form factory, eli tää koko on ihan huippu siihen tarkoitukseen, mihin tää on tehty. Ja tuo ei siitä hirveästi eroa kyllä sitten. Jonkun verran se vähän paksuuntuu, mutta sille ei nyt mitään voi. Ja sitten myöskin, että koska tämä on metelöivä sen takia, kun se pöly kerääntyy sinne. Ja tässä on huonosti myöskin toi termali, eli miten tämä järjestelmä tuuletinta hallitsee. Eli se ei oikeastaan perustu siihen, että kun CPU lämpenee, vaan se perustuu puhtaasti kuormaan. Tämmöisen huomion mä oon tehnyt. Mä en tiedä, onko tämä ihan totta, mutta siis siltä se vaikuttaa.
Eli aina kun CPUlle tulee vähän enemmän hommia, vaikkei se olisi vielä kuuma, niin sitten niin tuuletin rupeaa huutamaan. Niin se on vähän hölmöä. Ja sitten koska palomuurissa niin jo paljon dataa siirtää erilaisia paketteja, niin se kyllä niin välillä se CPU menee sinne 100% aika useinkin, niin meteli on sitten sen mukaista. Tosiaan. Niin tässä nyt on sitten vähän erilainen. Siellä on siis ihan tuommoinen basic Intelin cooleri, mutta ei silloin mitään väliä. Se on hiljainen ja mä pystyn jopa pitämään tätä kotelutuuletinta. Mun nyt oli semmoinen kyllä, että niin mä otin kellarista niistä romuista tuon virtalähteen, koska tämän alkuperäinen virtalähde hajosi. Tai se oli rikki. Niin nyt mun pitää keksiä tälle hiljaisempi virtalähde. Tässä on kaikista eniten meteliä pitää meinaa. Pelkästään virtalähde, se on aika huvittavaa. Ja tässä se taas on aika hiljainen, mutta se on sitten taas tuommoinen Dellin oma viritelmä. Mä en rupea sitä niinku edes... Mä en tiedä, pitäisikö kokeilla. Mutta tää on tosi hiljainen. Tää on hyvä ratkaisu siinä mielessä, että se on hiljainen. Mutta joo, kai mä... Onhan mulla tossa... Onhan mulla noita virtalähteitä jossain, mutta nyt on nopeasti nappasin, niin se pitäisi kyllä vaihtaa. Mutta se ei ole kyllä nyt tämän päivän ongelma. Et mä nyt haluaisin vaan sen niinku päälle. Joo. Semmonen päivitys. Katsotaan kohta sit lisää, jos tässä nyt on jotain näytettävää vielä, niin kokeillaan. Nyt toi vilkuttaa vähän eri tavalla. Täältä tähän. No niin. Nyt on SSD kiinni. Katsotaan mitä sitten tapahtuu, kun saadaan laite virtoihin. Jos. Joo, kyllä, kyllä. Ihan oikealta näyttää vielä toistaiseksi. Tämä PSD:n kerneli vähän niin kuin hämää, että miten paljon se sekoo sitten, kun tulee vähän erilainen systeemi. Jotain se ei pysty loadaamaan jotain. Aha, se haluaa vetää tämän alusta, mutta ei kai sillä niin väliä oo. Siellä on kummatkin linkit alhaalla nyt, joo, niin on. Mutta se on... joo. No siis kyllä tää ainakin nyt puuttas. Katsotaas. Tuo on noin ja tuo on noin. Yes. Nyt se odottaa tuolta tietenkin verkkoa tosta. Noin. Näin päin sen pitäisi mennä. Mut se ei ole vielä mitään niinku laitteistoon muuta niinku virhettä tässä niinku huutanut, että ei mieti ihmettele sellaisia asioita. Semmoisia asioita ei mieti vielä. Starting package Acme. No. Siellä se nyt olis. Siellä se nyt olis tosiaan, joo. Katsotaan. No. Mikä mä oon? No. Oliks tässä eri? Ei. No niin. Okei. Okay. Kyllä tää nyt niinku... No.
Mutta tosiaan joo, meillä on toi osiot on pieniä vielä, että tarvii siihen kohtaa tehdä muutoksia. Joo. No, se ei haittaa. Tehdään se ja sit kyllä pitäisi toimia, että ei sen kummosempaa. Mahtavaa. Ei tarvitse säätää kaikkea alusta. Vaikka mä mietin kyllä, että se olisi ihan kivaa, mutta siis aluksi, mutta sitten mä tulin järkiini. Rupesin miettimään, että ei helvetissä. PFC:n sen säätäminen on kyllä helvettiä. Okei, hienoa. Hienoa. Suljetaan oikeaoppisesti laite ja selvä. Täältä tähän.